Welcome aboard. We're traveling from the capital city of Finland to the one in Sweden, Stockholm, where you're gonna run the city marathon. But before we do that, let's enjoy the perks of the cruise ship. No kyllähän Tukholma on varmaan semmoinen paras niin kuin reitiltään ja yleisöltään on, että kannustusta saa joka hetki siellä. Ja saatte lähteä oikein! No niin, millä mielin maratonille? No ihan hyvillä mielillä. Keli on aika suotuisa juoksemiseen tänään. Eikö vähän liikaa tulta? No, mutta se on kaikille sama. It's a really pretty run, so you get to see a lot of the city. So it's sort of like you're touristing the city while you're running. So I think it's a challenge too. It's not just a normal marathon in terms of running the 42Ks. There's also a lot of inclines as well. Euroopan 4. suurin maraton on juuri startannut. Tässä on Tukholman maraton. No niin, kerropas mikä teidät saa Tukholman maraton. Meidän kaveri Jensku on juoksemassa tuolla parhaillaan. Onko miten Jensku on pärjännyt? No tää on se ensimmäinen maratoni ikinä. Se on se, en mä tiedä uskaltaako sanoa, se on se 30 juttu. So tell me about this Stockholm marathon. Why is this special race? Well, I don't know. It's a beautiful city, and it's just for fun and sharing. I think it's a party for the whole city. Hej, hur mår du? Ja, mår jättebra. Hur mår du? Ja. Det går fint här, känner. Skål! Miten menee? Kiitos, ihan tosi hyvin. Miten on sujunut tähän asti? Ihan hyvin. Iloisella mielellä. How are you doing? Fantastic, how are you? Fine. Lovely weather. Yeah. Miten menee? Hyvin. Voimas loppu. Aina yritetään. So what makes you come here? It's a fun event, and he has a friend running, so it's just fun to watch. Firar det fina vädret med en ros kanske? Här var det rosor. And how was the race? Pretty good. I'm satisfied. And then what about the course? I like the course. It's rather flat. It's just the bridge you have to cross twice, but otherwise it's. I like the course. Hieno juoksu, märkä keli. No se on kyllä totta, mutta no mikä tästä tekee tästä Tukholman maratonista niin hieno? En mä tiedä, täällä on hyvä yleisö ja paljon kanssajuoksijoita, niin
Se pistää unohtamaan kivuja. Se on mukavaa silloin, vaikka vähän vettä sataakin. Ja voisit sanoa, että tulet vielä uudelleen? Kyllä, ehdottomasti. Miksi tää on niin erikoinen juoksu? Ehkä tää on silleen, että tää on kuitenkin suomalaisen näkövinkkelistä käden ulottuvilla, helppo tulla. Ja sitten tää on niinku selkeästi isompi tapahtuma kuin suomalaiset. Et ehkä siinä on se viehätys. Can you show the medal? Of course. I'm so happy. I'm so happy. I didn't expect it because of the hills. You know, it's very steep. And in Holland, everything is flat. So the 3 marathons I did in Holland are just quite easy compared to this one. But it was amazing. The city is beautiful. The people are great, and it was great. Tukholman maraton on koko lailla ohitse, mutta missä piilee tämän tapahtuman salaisuus? No, se on ihmisissä. Ruotsalaiset rakastavat näitä kansanjuhlia, ja miksi emme mekin? Ei muuta kuin tervetuloa ensi vuonna. Ja nyt sitten laivalle vai millä kotiin? Joo, laivalla kotiin. Laivalla saunaa ja sitten kotiin. Hey baby, ooh, aha, sorry,